Joo, moikka vaan taas ja taas punnitaan kissanpentuja. 7 viikkoa tulee tänään. Täällä on taas tällainen hyrskymyrskyn meininki. Katsotaan kuinka vielä onnistuu tää punnitus. Pysyykö ne yhtään tossa? Pitääkö jo kohta olla isompi astia? Isompi astia hommattava, joku ämpäri. No sieltähän täplis tuleekin ensimmäisenä tyttönä. Ensimmäisenä tyttönä täplis tyttö. Menehän sinne. Vähän aikaa paikallaan. 901 täplistytte. 780 ollut viikko sitten. Hyvää tahtia on kyllä ollut kasvutahti. Edelleen. Sitten on pikkuarttu. Pikkuarttu eli PA. Tälleen tuttavallisesti. 830 viikko sitten. Sitten olisi Mäyriksen vuoro. Mäyris menee siellä jumppamatona. Tai väliin haluaisi. Maltatko sä nyt vähäksi aikaa tulla sieltä? Pitääks toi nyt nollata uudestaan? Näytti sinne 4 grammaa. No niin, mäyristyttö. Elähän kippaa. Pysy siinä. 900. Hyvä. Mäyristyttö. Tämmönen kaveri. 900 ja viimeksi ollut 720, kun Mäyriksen kanssa oli se, että se vasta viimeisenä alkoi syömään ja se oli ihan nätönen viimeksi verrattuna noihin, niin nyt se on ihan samassa tahdissa esimerkiksi täpliksen kanssa. Ja nyt pikkinen. Ui, tässä on kuulkaa pulska tyttö. Mene, onkohan tää painavin näistä tytöistä? Minusta vähän vaikuttaa semmoiselle. Taitaa olla. Elä pomppaa vaan. Elä pomppaa vielä. Pysy vähän aikaa siellä. Vähän paikallaan. Pikkasen paikallaan. 9.30. Hui. Mä tiesin, että pikkunen ei kyllä ole mikään pikkunen. Se on ihan hurja syömä. Tää on ihan hurja tyttö syömä. 9.30. 7.70 on ollut viimeksi. Nyt nää on, tiedätkö, taas niin 62 gramman sisällä. Toi mäyris on nyt viikon aikana kirinnyt ihan hirveesti. Kun se oli sen 900, nyt sillä oli paljon tosta tulee. Se olisi ollut, sit tulee 180 grammaa. Mäyriksen viikkokasvu. Elikkä tuo. Ja kaikki muutkin on päässyt yli 100. Et tosi hyvin. Tosi hyvin syövät. Ja Miina vielä ruokkii, että ne pääsee vielä tissille.
Kyllä on, kuulkaa, sellaiset painit täällä nyt taas menossa, että ihan hurjaa touhua. Kyllä saa kaikki kyytiä tässä, jos jotain osuu tielle. Ja just joku tollanen niin kuin ihme juttu, niin kuin nyt toi mun jumppamatto, niin on tällä hetkellä ihan niin kuin best paikka. Se ihan selvästi näin niin kuin vaihtelee aina, että minä päivänä on mikäkin se, niin kuin se paras leikkipaikka. Tuleehan sieltä peakin, niin. Koko ajan on ollut toi punanuttu poikani painavin edelleenkin se on, mutta nyt se ei ollut kuin 32 grammaa painavampi vaan mitä toi pikkunen. Mä en tiedä sitten, että pitäisikö mun joku nimi sille jo alkaa tolle pikkuselle keksimään, kun ei nyt enää mikään pikkunen ole, kun se on toisiksi suurin näistä. Ja sitten täplis oli sen 901, eli gramman painavempi kuin mäyris. Viikko sitten niillä oli ero niin 60 grammaa. Miina tuli katsomaan, että mitä täällä taas touhutaan. Miinan valvovan silmän alla ollaan. Kyllä se välillä malttaa ulkonakin käydä, mutta hyvin vähän. Vaikka kyllä nämä jo pärjäisi ihan, ei näitä enää silleen tarvitse valvoa ja vahtia. Voi että. Noin. Yksinkertaisesta asiasta saa ihan hirveän hauskan leikin. Tosi jännä. Ja siis näiden touhuja kun katsoo, niin kyllä tää on niinku sellaista terapiaa, että jos niinku on ollut kiireinen päivä ja paljon kaikkea, niin kyllä tästä niinku kun näet jää katsomaan, niin ihan pääsee niin kuin muihin ajatuksiin tai ajatuksista vapaaksi ja pää tyhjenee. Tosi hyvä mieli tulee, kun näitä katsoo näiden touhuja. Et miten ne voi ollakin noin iloisia ja riehakkaita ja vaikka mitä. Kyllä ne on sellaisia hyvän mielen tuojia. Valitettavasti tämä pentuaika vaan on niin lyhyt, että kohta ne on jo isoja. Et kun jokukin on näistä kissavideoista, että miksi koko ajan vaan kissavideo, mutta tämä aika on kuitenkin niin lyhyt, kun ne on näitä pentuja. Niin nyt näitä tulee. Että on niinku ihan tarkoituksella halunnut ikuistaa näittenkin tämän pentuvaiheen. On nyt sitten kiva jälkikäteen katsella, että ai että sekin oli sellainen. Ja ne teki sitä ja ne teki tätä. On niistä nyt alkanut niinku jo ihan selvästi niinku tulemaan esiin ne omat piirteensä, että kuka on minkäkinlainen. Että tuo mäyris on ehkä kaikista eniten samanlainen kuin Miina. Nyt mä luulisin, että niinku no kuka on katsonut näitä videoita, niin tietää, että Miina kesti tosi kauan, niin kuin se tonne uloskaan esimerkiksi meni. Ja sittenkin hyvin arka oli siellä aluksi, niin se on varmasti Mäyris on hyvin pitkälti samanlainen mun mielestä. Ainakin nyt tässä vaiheessa niin sanoisin, että näin on. Kun taas sitten tuo täplis, niin sehän on siis joka paikkaa pitää päästä ja menee. Ja
sitten ei niinku hirvitä mikään. Se on jo kaksi kertaa uloskin livahtanut tuosta, kun kuljetaan. Ei se yhtään mieti, se vaan menee, kun se pääsee jonnekin. Ja ihan hirveän kova kiipeämään. Ja tuosta PA:sta, niin siitä tulee varmaan tosi kova hirusta. Ja se on tuohon leikkiin, siis tuossa kepin päässä, kun on toi naru ja sitten toi, niin se sen perässä juoksee ihan hulluna. Ja samaten toi pikkunen, niin siinä samassa leikissä, niin se osaa niinku oikein mennä siis sellaiseen vaanivaan asentoon, että niinku menee ihan matalaksi ja hiipimällä sitten. Niinku, ihan kuin se niinku olisi metsästämässä, niin kuin kissa tekee, kun ne metsästää. Niin hän menee silleen matalana ja sitten pelkää. Niin silloin jo ihan nelkeet. Ei kellään muulla ei näistä oo. Mä en oo huomannut vielä. Niin uskoisin, että toi nelonen eli pikkunen ja sitten toi kolli PA. Niin niistä tulee varmasti kaikista kovimmat hirusta. Sen takia toivoisinkin, että toi PA pääsisi jollekin maatilalle, maalle, että missä se voisi sitten harrastaa hirustusta. Siitä ei ole ainakaan silleen sisäkissaksi. Että näistä niin kuin nyt toi, just toi punanuttu, pikkuarttu, niin sille ei vielä ole. Siitä ei ole niin kuin sovittu, että se olisi kenellekään lähdössä. Mutta jolle mä löydän sille sellaista kotia, niin kuin, että se saisi olla ulkoileva kissa, niin en mä sitä sitten ole myymässä, että me pidetään sitten itse. Että ei mun ole ketään näistä, ei ole pakko myydä. Että mulla ei ole sellaista tilannetta, että mun on pakko päästä eroon. Niin mutta jos jollain on tarve ulkoilevalle kissalle, hirustavalle kissalle, niin toi PA on meillä vielä vapaana, että siitä mä voisin luopua. Mutta tosiaankaan niin enää ilmaisia ei oo. Että eikä ihan yhdellä eikä kahdella satasella ei lähde. Ja sellainen, kuka niinku oikeesti tarvitsee kissan, niin kyllä sellainen sitten maksaakin. Ja nämä on hyvät kissat, että ei näe. Nämä on jo sisäsiistit ja ne on erittäin hyväkuntoiset. Niistä on, ne saa kaikki noi madotukset ja sitten rokotukset. Jo sen ensimmäisen rokotuskerran ne saa. Ja tosiaan ne on myös ihan sylikissuja kaikki, että ne ei ei pelkää silleen, että ne, jos haluaa, että haluaa sylikissanakin pitää, niin sekin onnistuu. Että mä oon erittäin seurallisia. Kaikki neljä. Niin. On. Mutta mä yriksestä ei kyllä, tai jos joku näistä niin kuin pitäisi silleen, että ajattelisi, että olisi niinku silleen sisäkissa, että se pääsisi vaan jossain tarhassa tai hihnassa ulos, niin ehkä mäyris olisi sitten eniten sellainen kissa.
musta ainakin vaikuttaa, että se voisi niin kuin oppia sellaiseen elämään. Niin. Sinä olet demonen, Mäyris. No nyt ne on ne molemmat siellä ulhossa. Voi että se oli. No nytkö siitä tulikin ihan huippupaikka. No niin, ootte molemmat sinne menneet. Hassuja ootte. Ihan hirmu hassuja. Ja tosiaan, koska mun ei oo pakko näistä luopua, niin en mä silloin väkisin en myy kenellekään. Enkä kenelle tahansa, että täytyy niinku katsoa se, että niinku just sen pikkuartun kanssa, niin ei siitä niinku olisi sellaiseen elämään, tai hyvin haasteellista olisi saada se tottumaan, että se vaan jossain tarhassa tai narun päässä pääsisi ulos. Että sillä on kyllä hyvin vahva se saalistusvietti. No niin, sieltähän se tuleekin. No olisiko se nyt? Ei, nyt ei ole ruoka-aika vai onko? Ja pikkuarto on ihan hirveän kova hyrräämään. Sitten ei tarvitse kuin vähän alkaa silittää, niin se ihan mahoton hyrräys. Ja nyt kun se tuohon tissillekin meni, niin ihan heti alkoi. Voidaan vaikka vähän aikaa kuunnella. Mä en näistä muista ole vielä huomannut, että ne noin kauheasti hyrryttelis, mitä toi pea. Täpys on kaikista itsenäisin, siis se on vähiten riippuvainen tosta emostaa, että niin kuin nytkin näkyy, niin noi on jo tuolla heti, mutta tää vielä täällä kattelee, että jaha, siellä ne kaverit on. Et koko ajan niinku täplis on ollut se, että se on niinku parhaiten tai eniten pärjää jo ilman emoa. Ei se nytkään sitä kiinnosta tissi samalla lailla noin muuton. Et on se silleen tosi veikee, että ne on ne erilaisia. Mulla olisi taas niitä videoita, mitä olen tässä kuvannut aikaisemmin. Ne näköjään nyt käy sitten sinne tissukkaalle, just tuli ruoka-aika. Johan tätä videota tässä nyt on melkein 20 minuuttia, mutta kuitenkin niin laitan vielä tähän videon loppuun niin niitä, mitä mä oon kuvannut tässä aikaisempina päivinä. Saatte nähdä, minkälaista touhua täällä on ollut. Mutta viikon päästä taas punnitaan. Moikka! Eikä ole aika pitkäksi vessanpytyllä, kun nämä pikkuset on täällä seurana. Ui, nyt meinaa ihan just tipahtaa. Ihan just meinaa stäplistä tipahtaa. Ai että se alkoi puremaan.
nyt meidän kellähtää ihan kerta kaikki. Kun mä saisin jalat suoraksi tonne noin, niin pääsis alles. No nyt sä pääset siitä. Menepä. Miina kävi sinne laatikkoon. Toi Ryopin laatikko on ollut meillä tuossa pakastimen päällä, mutta nyt mä otin sen tänne näitä vaatteet, jos noi pikkukissit tykkää sitä. Ne ei vielä tänne pakastimen päälle pääse. No niin. Niin toi täplis on nyt tän laatikon niin kuin vähän ominut itselleen. En mä noitten muitten ole tässä nähnyt, mutta täplis on tässä. Kun Miinahan tässä silloin aina ennen nukku. Se oli tuossa tosiaan pakastimen päällä. Nyt en sitten kerennyt kuvaamaan tai enää älynyt, kun toi täplis oli tuolla laatikossa tolleen noin. Se kiipes tohon ja laitoin sitten jalat tähän näin. Sitten se kiipes jalkoja pitkin. No kukas sieltä kiipee? Iso Arttuhan se pomppasi se hissyliin. Voi että, kun Arttuakin ihan niin tekee mieli syliin, niin tekee Arttullakin mieli syliin. Tätkö semmosia? Te ootte semmosia sylikissejä, niin ohta. Oh. Kamalan kurasta nyt on ulkona, niin Arttua ihan kuratalluna. Ei voinut päästä tonne olohuoneeseen, kun pian sohva ihan sossis. Mäyristä ja pikkuarttua alkoi jo väsyttää. Täplis tosiaan touhua siellä, mutta mihinkä se meidän pikkinen meni? Nyt tuli äppäseis. Oi ei. Pikkiselle tuli äppäseis. Tuli. Jäpsäätit. Pikkinen jäpsäät. Ui, minä olen iso kissi. Olen. Voi, ja nyt mennään ihan jo pötkölleenkin. No niin. Pikku Arttu keksi ton mun aikaisemman lellun, mikä on siis tuossa kepin päässä. Sehän on Pikku Arttusta mukava. Nyt löytyi kengän narut. Ai että. Ne on hauskat. Pikkuartu. Siellä omat töhläykset. Niin. No niin, pikkinen lähtee kenkään jo ihan viemään. No niin. Oho! Miina! Höppänä! Miina höpsäätti. Elä liian kovasti. Täplis tulee sieltä sitten vielä. Toi Mäyris nyt on ja Miina tossa leikki. Jaha, täpliksellä on jotkut omat jutut. Se haluaa voimailemaan. Pääse. Ei, voi ei, ihan ei jaksannut. Oi että, siellä olisi ollut mukavia juttuja.
Viinahti taas leikittää niin kauheasti. Aha, näillä on köydenveto täällä. Pikkisellä ja täpliksellä on köydenveto. Arttu taas purasta Miinaa hänestä. Teidän kanssanne. Se on vähän. Tulee kaveri pelastamaan sitten Miinan kynsistä, jos joku meinaa jäädä vähän niin kuin alakynteen. Kyllä saa hyvää harjoitusta pikkisesti. Niin hyvää harjoitusta, niin. Ui, pätkätti. Kun täällä on vaikka mitä paikkoja, missä mennä. Niin tulee ihan huomaamatta sitä treeniä niille. Onko mennyt, että se kiinteämpi jalkaa pitkin? No niin, eipä mennyt kauan. Täplis kiipeeni. Miina ei ollut yhtään tällaisen lellun perää. Ei kerta kaikkiaan, ei yhtään leikkinyt tälle. Ja onko näistäkin nyt sitten, että toi pikkinen on, joka tästä, no muut on vaan katsellut. No nyt on vähän täplis siellä. Pikkinen on tuolla. No tuleeko pikku Arttu?
jännä juttu. Kyllä näissä on ero. Miinalla oli silloin ihan omat leikit. Se ei ole mistään näistä, se ei tuosta putkihässäkästä eikä tästä tällaisesta, niin ei pätkää vertaa välittänyt. Silloin oli ne omat juttusa. Näis nyt sitten ainakin toi pikkinen, nelonen on joka on tästä. No niin, arppi, kuorttukin. Juu. Täpis. Tuon taas toi pikkinen tämän perässä. Silloin kun ne leikkiin, sit virtaa on kerta kaikkiaan ihan hirveesti, mutta kohta ne väsähtää sitten. Kun ei me montaa minuuttia, kun ne sitten torkahtaa. Käy pötkölleen. Äkkiä tulee unisimmu. Koska toi täplis kiipee tai pikkuarttu tätä keppiä pitkin. Oh-oh. Onko ollut tuhma kissin pentu? On ollut täplis ja pikkinen. Vielä menee puhtaat pyykit pitkin lattiaan. Hyvä ne aika teidän kanssanne. Mitä te olette keksinyt mennä? Siinä. Se on ihan paras painia niin puhtaan isännän paidan päälle. Näyttää siellä olevan mun pyyhekki. Ai ai, kyllä on pehmonen. Niin. Nyt on pehmonen peti painia. Mitä muuta te olette sinne saaneet?
tämmöistä tää näitten kanssa. Välillä painitaan ja sitten taas sieltä nyppästään joku vaate alle. Moi moi. Moi moi teidän kanssanne. Nämä on vaan työvaatteita, niin ei mitään isompaa vahinkoa pääse käymään. Vaikka ne vähän mellastaakin. Ne on kyllä oikein kunnon painiottelu käynnissä. Täällä toisaalla tapahtuu. Täällä ui mäyris kellahti ihan niin. Pikku Arttu on tuolla laatikossa. Miina istuu siinä laatikon päällä. Jaha, menetkö sinä kolmanneksi pyöräksi? No niin. On kyllä taas ihan paras leikkipaikka. Ihan paras. Oi että. Ja pikku Arttu siellä nyt yksin säälää. Tuleeko sä tänne? Tule jo. Niin, sieltä putkien pitkin. Tulehan katsoa, mitä siskot on keksinyt täällä. Miinakin tulee tarkistaa tilanteen. Oh-oh. Oho. Siellähän joku ihan suhahti. Nyt on kyllä uriaa mennä. Ne mätkii ihan kunnolla. Siellä vielä tilaa pikkuartulle. Pitääkös Miinan tulla jo väliin vähän erotuomariksi? Eihän näille voi vihanen olla tästä. On niin ihana katsoa. Siinä isona paita saa kyllä kyytiä. Ai ai ai.
ne kaataa koko eläinhoidon. Vaikuttaa sellaiselta. Niin kuka siellä nyt raikkuu? Voi ei. Annapas tänne se paita. Minä vien tämän sitten, kun se otettiin pois. Niin, taas meillä olisi tällaiset lellut täällä. Leikittää. Leikittääkö pikkisiä? Mitä? Oi ei. Pikku Arttu on tästä ihan innoissa. Onko se täpliskin tullut siihen. Viimeksi oli Pikkinen tämän kanssa ihan hulluna, mutta nyt on Pikku Arttu. Tämä on Pikku Artun leikki, tämä. On. Nyt ei pikkistä tämä kiinnosta. Pikku Arttu, että minä sen haluan. Täplis huitoo taas sulle. Täplis huitoo. Et sinä, minä en anna. Minähän otan tämän. Nyt se on koko ajan niiden kynsis. Kyllähän ne iskee nyt siihen niin rajusti kiinni. No niin, Pikkinenkin innostu. Nyt Pikkinen innostu. Joo. Ne hyppii tolleen ja assusti ihan. Hassua pomppimista. Ihan hassusti pomppii täplis. Tulee kohta yhteen törmäyspiin.